20 laitapa Ilmari Hieta sekä sitten numero 15 Niemele eli puolustuksesta. Mutta Vimmi lähdetään boksiin hakemaan palloa. Juurikin näin. Kuka sinne ehtii? Sinne ehtii KPV puolustus ja siitä ensimmäinen laukaus oikeastaan koko otteluun. Ja se menee vieläpä maaliin. Knistan ottaa kiinni voitosta. Pitäisi tällä tuloksella sen sarja paikkansa. Siellä numerolla tekikö sen peräti Brassi? Vahvistus 97. Ensimmäinen kulma pelattiin lyhyenä. Mites nyt? Ainakaan ketään ei näytä. Nyt tulee sieltä Rais vastaan, mutta takohti takatolppaa. Se pelataan! Hei! Kotijoukkue siirtyy 2-0 johtoon. Maalintekijä numero 99, Douglas Kae. Tunnetaan ehkä paremmin nimellä Douglas. Hyvin pallo kyllä kiertää kohti takatolppaa ja todella avonaisesti pääsee sieltä puskemaan. Ei ketään ole pitämässä brassitaituria. Ja pääsee vapaasti maan kautta puskemaan. Tulee vaikeuksia Knistanille. Hyvin lähtee viemään pallon ylöspäin. Douglas syöttää maamiehelle Raisille. Vasempaan laitaan. Pitkän aikainen Morais lähteekö haastamaan. Lähtee, pääsee ohi. Ja kielestä. Alas Niemelle. Ja pääsee ohittamaan ja se on rike, se on pilkku. Kotijoukkue Knistan pääsee kokeilemaan nyt pilkulta. Kumpi ottaa tässä pidemmän korren Morais vai Töyräs? Pitkä tuijotus, lyhyet vauhdit. Ja pallo vasempaan alakulmaan. Ja tämä kelpaa kotijoukkueelle. Knistan siirtyy 3-0 johtoon KPV:tä vastaan. Nyt nämä alkaa näyttämään vahvasti siltä, että kyllä se sarja paikka ykkösessä pidetään. Se ansaitaan näillä otteilla. Pitkään tuijotti Töyräistä Morais siellä ja kliinisesti vasempaan alakulmaan Töyräs aavistaa väärin. Hyvä pilkku. Nyt tulee hyvä katko. Numerolla 97 Lukas Moiras. Lähtee vikkelästi vasenta laitaa pitkin, pelaa sinne Ömerille, ei saa palloa vielä. Ja siitä onnistuu pitkän tauon jälkeen Matin Kylän Zlatan numerolla 9. Numerolla 9 pelaava Masar Ömer, pitkä tauko. Tällä pelaajalla virallisista otteluista viime ottelussa osui peräti 3 vuoden tauon jälkeen. Loukkaantumiset ovat häntä painaneet kyllä viime kausien ajan. Hienosti kyllä niistä rauhoittaa peliä. Nyt pitkästä aikaa hyökkäys alueelle. Roni Huhtala voimin saa siinä haastettua. Pelaa keskelle ja saa vielä laukauksen! Loistavasti pelaa Roni Huhtanen tämän tilanteen. Roni Huhtala tämän tilanteen loppuun saakka syöttää keskelle ja vaihdas tullut Tuukka Kurkki numerolla 10 tekee tähän ottelun 5. maalin. Kaikki maalit tulleet kotijoukkueelle. Isännät ovat olleet kyllä kovia tänään. Joka ikinen mies kentällä antanut kaikkensa.